morjesta. Mun ei todellakaan pitäisi kuvata mitään videoa, vaan olla kirjoittamassa gradua ja tehdä eettistä hakemusta siihen. Mun ohjaaja suuttuu tosi paljon, jos se näkee tämän videon. Tai että mä oon tehnyt tämmösen videon. Todennäköisesti se näkee, koska mä laitan tää Instagramiin. No niin, siinähän se sitten menikin. Mut joo, elikkä tosiaan mä laitan tosta nyt seuraavaksi rullaamaan toi kuntotsekki-videon. Elikkä tässä on nyt kisoihin reilu 3 viikkoa. Kun katsotte sitä videoa, niin siinä on vasemman silmän puolella on eiliseltä videopätkä. Siinä mä painan 93 kiloa ja on tyhjä kuin mikä. Elikkä 4 päivää sit pudotin vähän hiukan hiilareista pois. Voin näyttää noin tosta ruokavaliot vielä sitten, että minkälaiset ne on nytte. Paino tippui siitä 1,9 kiloa aika reippaasti, lähti nestettä veksi ja kunto, no tavallaan meni pikkasen paremman näköiseksi. Sitten tankkasin eilen illalla jalkatreenin jälkeen, niin söin litran jäätelöä, 230 grammaa irtokarkkeja, 400 grammaa riisiä ja 4 karjalan piirakkaa ja vähän riisikakkuja ja vähän banaania. Ja paino nousi siitä sitten sen verran, kun 94,7 oli paino sitten tänä aamusta. Ja niin, ihan ok, ei paljon nestettä tainnut kerätä siihen. Se on tosiaan se sitten tossa noin oikean silmän puolella, missä mä näytän sen sitä punaiselta puttepossulta, toisessa kalmanvalkealta kuolleelta aaveelta. Sitten voitais kurkistaa tota meikäläisen uutta ravinto-ohjelmaa. Elikkä täältä näin valitaan toi ravinto-ohjelma. Elikkä siitä sieltä nähdään noi kokonaiskalorit. Mahdollisesti saadaan ne näkymään. Elikkä 2887 kilokaloria, hiilaria 318, rasvaa 72, proteiini 212, treenipäivisi. Tossa noin aamupala, leipää, leikkelettä ja juustoa. Välipalaksi vähän riisikakkuja. Sitten jauhelihaa, pastaa ja wokkivihanneksia. Iltapalaksi puuroa. Ja sit siinä näkyy treenijuomat ja omegat ja palkkarit. Sitten katsotaan mitään muuta ravinto-ohjelmia täällä on. Tää on toi lepopäivä. Ja lepopäivänä tulee sitten syötyä toi 2334 kilokaloria, hiilari vain 214 grammaa, rasvaa 68, rotskuu 188 grammaa. Ja siellä aamiaisena sama setti välipalana. Sitten aamiainen toiseen kertaan. No täällä on nyt muitakin vaihtoehtoja sitten. Esimerkiksi puuran voisin vetää tossa, mutta toi leipä on aika täyttävä setti. Siinä nyt toi ilman voita. Sitten taas puuroa. Sitten pikku maitorahka, porkkana, pähkinä, välipala.
Ja taas puuro. Eli lepopäivisi joutuu aika paljon turvautumaan tuohon puurosyöntiin. Jees, ei noista mitään suurta eroa noiden videoiden välillä on, että onko se sitten tyhjä vai tankattu se kondis. Tietysti se saattaisi siitä muuttua vähän, kun ottaisi vähän pumppia rintaan ja hauiksiin, niin saattaisi mennä oikeasti pumppiinkin tuossa, noin näyttää vähän isommalta, mutta noin nyt on suoraan otettu, kun on aamulla herännyt, noussut ylös sängystä ja pistänyt kameran laulamaan ja lähtenyt posettelemaan, että siinä ei ihan hirveetä eroa nyt sitten oo. Ehkä se saattaa sitten kisoissa se tankkaus kuitenkin pikkasen auttaa. Et kuitenkin 1,7 kiloa niin sun painossa eroa, vaikka kunto näyttää silleen muuten aika samalta. No joo, aika luottavainen fiilis tossa alkaa olla toi kunnon suhteen nyt kuitenkin näiden kaloritiputusten myötä, että homma lähtee rullaamaan oikein kivasti eteenpäin. Tässä nyt on se 3 viikkoa vielä aikaa ja näköjään aika huolella saa loppuun asti reenata, et ei se oikeastaan vaikuta tuohon mun kondikseen. Tietysti pikkasen kun keventää reenejä siihen loppuun kohden, niin saa ehkä sitä nestettä vähän lirahtamaan vielä lisää ja poies sitten tosta noin ihon alta. Mut joo, pidetään tää homma lyhyenä ja palataan me ensi videolle. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin laita kanava tilaukseen ja no, kommentoi, että miltä se sun mielestä kunto näyttää. Mut joo, ei mitään. Palataan ensi videolla. Moikka!